palloilijat kohtasi elintärkeässä ykkösen ottelussa AC Oulun. MP tarvitsi ottelusta täydet pisteet, jotta sarjapaikan uusiminen ensi kaudeksi olisi vielä mahdollista. Kotijoukkue Francis Chipuike pääsi heti ottelun alussa kokeilemaan maalintekoa. Johannes Ventin sai torjuttua nigerialaishyökkäjän yrityksen. Vierasjoukkue otti hiljalleen ottelua haltuun ja sai aikaiseksi muutaman vaarallisen tilanteen. Maaliin asti oululaiset eivät kuitenkaan palloa saaneet. Vierasjoukkueen Iiro Vandell pääsi hetkeä myöhemmin laukomaan, mutta Antti Kuismala selvitti kovan laukauksen väljemmille vesille. Ensimmäinen puoliaika oli maaliton. Onurai Köösen vapaapotku tavoitti rangaistusalueella Chipuiken, mutta Ventin nollasi tälläkin kerralla hyökkäjän maalintekoaikeen. Chipuikella riitti ottelussa paikkoja, mutta Ventin sai kerta toisensa jälkeen estettyä nigerialaisen maalintekoyrityksen. Oulu piti ottelussa enimmäkseen palloa, mutta MP rakensi toisen puoliajan vaarallisimmat maalintekotilanteet. Tässä Köösen painava laukaus viuhui aavistuksen maalin yli. Ottelun avausmaalia saatiin odotella aina viimeiselle vartille asti. Chipuike sai pallon rangaistusalueen kaarella ja tälläsi pallon upealla tavalla maalin oikeaan ylänurkkaan. Hetkeä myöhemmin ottelun luonne muuttui, kun MP joutui miehen alivoimalle. Aisakana ajettiin suoralla punaisella kortilla kentältä kulmapotkutilanteessa tapahtuneen tönimisen seurauksena. Seuraavasta kulmapotkusta MP luuli saaneensa pelivälineen maaliviivan yli, mutta tuomariston näkemyksen mukaan pallo ei ylittänyt maaliviivaa kokonaisuudessaan. MP ratkaisi ottelun, kun ottelu oli jäljellä alle 5 minuuttia. Harrison Hanley pelasi Chipuiken avoimen tekopaikkaan ja hyökkäjä ei tilanteesta erehtynyt. AC Oululla oli heti MP toisen maalin jälkeen loistava tekopaikka. Antti Peuran viimeistelyyritys epäonnistui täysin. Vierasjoukkue haki kavennusmaalia, mutta Kuismala piti MP:n tolppien välissä maalinsa puhtaana. Näin MP otti tärkeät 3 pistettä. Ottelu päättyi 2-0 kotivoittoon.